Nyt on vähän vaikea soittaa, kun katsokaa tuossa. Mä poltin näppi, niin sataa kipeätä vielä tällä sormella. Se on palohava ja se ei ole vereslihteillä. Eikö ole hyviä selityksiä? Joo, mutta tämä on ihan oikeasti hyvä selitys. Se on tosi kipeä. I was on the road, and I had no home. Then Jesus called my life and lead me away to heaven. Now I know I'm not homeless anymore. Sit my fault in my sorrowman. A guitar solo if I get on. Sit mä poltin mun sormen, ja kitaran soitto oli silloin vaikeeta. Mutta kohta pian sekin paranee.